muistan. Anna vaan joo. Hieno kamera, onko se valokuvaaja? No joo, on joo. No, sepä on hienoa. Mäkin olen kiinnostunut valokuvaajasta, voitais joskus valokuvaa tehdä. No ei nyt vähän kiire. Ei se mitään. Tässä on vähän lisää töitä. Tuli kiidoinne. Skanneeri on rikki. Onnea vaan. Otetaan vielä vähän vasemmalle. Pomo. Niin, Haavisto? Minä en miettinyt, että tuo kuvaaminen on kivempaa, niin minä haluaisin Anteeksi, mitä? Irti sanoa. Puhu selkeään. Irti sanoa. En ole miestä, joka ei osaa irti sanoa itse. Säällettävää. Oho. Näillä ohjeilla saa asennettua 100% todenmukaisen superviruksen. 1. Edit.exe. 3. Mene tietokone kautta hoki/machine/finitid 0. Tässä koko mua oli sitä suppia. Kiitos. Haluaisitko jopa kahvia? Aha. Sitä kahvia? No joo. Eikä, miksi kaikki nukkuu? Mitä tähän niinku on? Säännöku. Ainakin yksi työntekijä on täysin idiootti. Eikä mitä? Sä oot yönnyksen. No en minä. Hä?
Anteeksi, mitä? En minä halua mitään yleistä. No, mutta siinä hoitamaan paperit, jos ei. Ei, minä lopetan tälle. Mitä? Minä lopetan tälle. Ei oo, jaksa enää. Joo. Moro. No, onko tullut hyviä otoksia? Joo, on tullut ihan mukaan. Hei, lähtisikö nää nyt kuvaamaan?